Vauvahieronta on hyvä vauvoille, kenellä on vatsavaivoja. Eli jos on paljon ilmaa vatsassa tai sitten vaikeuksia saada kakkaa tulemaan. Vatsahieronnan voi aloittaa ensin kyljistä. Laitetaan öljyä käsiin ja sen jälkeen sivellään kylji, että voidaan hieman keinutella puolelta toiselle, jolloin se vatsa jo tottuu siihen, että sinne vatsaan lähdetään käsittelemään ja samalla se vatsa alkaa rentoutumaan. Sen jälkeen hierotaan kyljet pyörivin liikkein. Nämä voi toistaa muutaman kerran. Otetaan taas hieman lisää sitä öljyä käsiin ja siirrytään sinne vatsan alueelle. Aloitetaan sieltä rintakehän alueelta ja vedetään pitkät laakeet vedot alaspäin kohti lantioa. Ja nämä saa olla ihan kunnon vetoja, sen verran voi painaa, mitä se vatsa myötäilee. Sen jälkeen tehdään pienet täristelyt sinne navan ympärille, jolloin etäisyys navasta on noin 2 senttiä, ja tähän on hyvä käyttää 2-3 sormea. Täristely voi olla kevyempi, jos vauva on kovin vatsavaivainen, ja se voi olla ihan vain kosketuskin sinne alkuun, mutta jos vauva sallii, niin siinä voi olla enemmänkin painetta. Sen taas mikä vatsa myötää. Tämän jälkeen siirrytään niin sanottuun kakkajumppaan, jossa aloitetaan pitkillä sivelyillä jälleen sieltä ylhäältä rintalastan alta kohti lantiota. Tämä toistetaan noin 6 kertaa molemmilla käsin. Sen jälkeen siirrytään lantion pyörittelyihin. Otetaan ote sieltä lantion jalkojen alta niin, että peukalot tulee alakautta. Ja tässä lantio saa nousta ihan reilusti, niin kuitenkin, että hartiat pysyvät hyvin siellä alustassa. Toistetaan myös liike 6 kertaa ja sen jälkeen meillä on jäljellä vielä puolikuun muotoiset sivelyt sinne vatsalle. Aloitetaan navan yläpuolelta ja siirrytään toisella kädellä navan alapuolelle niin, että tulee yhteensä 1 ympyrä. Tämä toistetaan myös 6 kertaa. Tämän jälkeen voidaan toistaa tämä koko kakkajumppa uudestaan tarvittaessa. Ja näitä voi tehdä usean kerran päivässä, vaikka vaivanvaihton yhteydessä, tai jos huomaa, että siellä alkaa olla ilmaa vatsassa, niin silloin voi saada hyvän helpotuksen vauvalle tästä hieronnasta.